Tervetuloa kuuntelemaan Kudelmointia podcastia. Kudelmointia on kestävyysmurrosta edistävän Kudelma-osuuskunnan podcast. Minä olen Pihla Soinnunmaa ja luotsaan keskusteluja podcastimme ensimmäisellä kaudella. Tässä podcastissa pureudumme kestävyyskriisin juurisyihin ja kuulemme kokonaisvaltaisesti kestävämmän tulevaisuuden rakentajia. Tavoitteenamme on edistää yhteiskunnan kattavaa muutosta kohti vahvaa kestävyyttä. Sitä, että ihmiset osana maapallon elonkirjaa pystyvät elämään hyvää elämää planeetan asettamissa rajoissa nyt ja tulevaisuudessa. Podcastimme ensimmäisissä jaksoissa keskitymme Maija Thor Neslingin säätiön rahoittamaan pilottihankkeeseemme Kunta osana luontoa. Näissä jaksoissa tarkastellaan kuntia monilajisina yhteisöinä ja pohditaan, miten kunnat voisivat edistää ihmistä laajempaa hyvinvointia ja kestävyyttä. Tervetuloa Kudelmointia-podcastin toiseen jaksoon kestävyystieteen väitöskirjatutkija Charlotte Holmström ja lääkäri, lääketieteen tohtori ja kestävyystieteilijä Jaana Laisi. Charlotte, olet Helsingin yliopistolla toimivan Kudelma-tutkimusverkoston perustajajäseniä ja tutkit nyt sun väitöskirjassa kokonaisvaltaista systeemistä ajattelua ja ihmisen luontosuhdetta. Ja Jaana taas sä oot ollut mukana Kunta osana luontoa-hankkeessa kouluttajana ja tutkit terveyden ja kestävyyden välisiä kysymyksiä sekä eri ammattilaisten ja asiantuntijoiden roolia kestävyysmurroksessa. Tänään me pureudutaan syvemmälle ensimmäisessä jaksossa käsiteltyyn ihmiskeskeiseen paradigmaan ja pohditaan, että miten ja mihin suuntaan sitä tulisi tässä monikriisien ajassa muuttaa. Ja ihan ensimmäisenä voitaisiin lähteä ongelmasta. Eli ihmiskeskeistä ihmisen luonnosta erottavaa ajattelua tai paradigmaa, jolla tarkoitetaan yhteisesti jaettuja oletuksia, uskomuksia ja ajatusmalleja maailmasta, niin sitä pidetään yhtenä kestävyyskriisin juurisyynä. Voisitteko avata vähän, että mitä tällä oikein tarkoitetaan? No niin. No ehkä pitää ensin antaa tämmöinen pieni disclaimeri, että puhutaan ehkä länsimaisesta yhteiskunnasta. Ja ehkä aina kun puhutaan ihmiskeskeisyydestä, niin pitää myös hyväksyä se, että me olemme ihmislaji, laji muiden joukossa. Eli meidän näkemys on aina ihmiskeskeislähtöinen. Mutta ehkä tässä länsimaisessa nykyyhteiskunnassa se korostuu se ihmisen oman edun tavoittelu. Ja ihminen asetetaan muiden eliöiden ja elottoman luonnon yläpuolelle. Mä ehkä muotoilisin sen näin. Ja arvopohjaisesti jotenkin perustellaan sitä, että ihminen saa ajaa omaa etuaan huolimatta siitä, että siitä aiheutuu myös ihmisille, mutta sitten muulle luonnolle aika paljon harmia ja haittaa. Ehkä tällaisella tasolla. Haluatko sä, Jaana, jatkaa? Tämä oli aika tymmetä. Ei tämä vastaus heti alkuun mitä toit esiin. Että tällä lähtisi niinku sitä ihmiskeskeisyyttä niinku purkamaan. Miten, tässä tulikin nyt pikkasen, mutta miten tämä sitten ilmenee meidän yhteiskunnassa, tämä ihmiskeskeinen paradigma? No mun näkökulmasta se ilmenee aika voimakkaasti myös ihan siinä niin kuin päätöksenteon tasolla käytännössä, että me ajetaan aika usein ihmisen asiaa ja mitataan esimerkiksi ihmiselle tulevia hyötyjä ajattelematta sitä, että mitä niin kuin haittaa siitä voi muulle luonnolle tulla. Esimerkiksi taloudellisessa toiminnassa niin meillä on taloudelliset mittarit sellaisia, jotka niin kuin arvottaa ihmiselle tulevia hyötyjä, mutta ei esimerkiksi arvota välttämättä niitä haittoja, mitä tulee muulle luonnolle. Ja sitä kautta niin päätökset ja toiminta on aika ihmiskeskeistä. Kokonaisuudessaan niin ihmiskeskeinen ajattelu, mitä puhutaan, että se on juuri syynä monikriisien ajassa, niin kyllähän se näkyy niin kuin kaikessa ihmistoiminnassa hyvin pitkälle länsimaisessa yhteiskunnassa. Että me rakennetaan ja muutetaan yhteiskuntarakenteita ja tehdään infrastruktuuria sillä tavalla, että muu luonto tällä hetkellä kärsii aika voimakkaasti. Eikä ajatella sitä, että mitä niin kuin ihminen osana sitä luonnon kokonaisuutta, niin todellisuudessa siitä sitten, tai minkälaisia vaikutuksia siitä todellisuudessa ihmisellekin tulee. Se on aika lyhytkatseista myös. On. Ja sitten ehkä niin kuin rakenteiden lisäksi just täällä niin kuin paradigman tasolla, mistä puhuttiin tuossa, että tietenkin itse me tullaan tuolta tiedemaailmasta myös, niin ihan siis tämmöinen klassinen, että ihmistieteet ja luonnontieteet vieläkin erotetaan vaikka yliopistolla toisistaan. Eli me kestävyystieteilijät puhutaan siitä, että pitää ymmärtää sekä että
Ja ollaan ehkä oltu onnekkaita, että ollaan saatu opiskella myös sekä että ja saada sitä ymmärrystä, mutta kyllähän se niin kuin monissa ihan koulutuksessa ja kasvatuksessa näkyy vielä semmoinen, että erotetaan se ihminen ja ihmisen toiminnot. Tai ihan tämä, mistä me puhutaan, että on lääkärit ja sitten on eläinlääkärit, vaikka ihminen on eläin. Että ikään kuin semmoisia niin kuin ehkä rakenteita, mitä mä en osaa kyseenalaistaa, mutta sitten kun sen laittaa tähän ihmiskeskeisyysmittariin, niin se muuttuu. Ja sitten se ehkä teema, mikä mun tutkimuksessa pyörii, on se irrallisuus. Eli kun katsotaan ihmiskeskeisesti, niin se tavallaan, että me voidaan katsoa ihmiskeskeisesti, niin meidän pitää irrottaa ihminen yhteydestä muuhun luontoon, luonnon kokonaisuuteen ja toisaalta myös muihin ihmisiin. Että jos meitä on ihan yhteiskunnallisestikin, miten tietyt valtiot tai alueet edistää omaa hyvinvointiaan muiden niin kuin ihmisten hyvinvoinnin kustannuksella, niin se vaatii sellaista individualistista ja irrottavaa näkemystä. Ja se on hyvin linjassa vaikka nykytieteen kanssa, missä lähdetään erottelemalla tutkimaan asioita. Niin tässä on niin kuin monta ulottuvuutta, mikä edes mahdollistaa tämän meidän ihmiskeskeisen lähestymistavan. Sä toit hirveän hyvin sitä esiin, että ihmiskeskeiseen ajatteluun liittyy se semmoinen osavaltainen tapa tarkastella maailmaa, että asiat irrotetaan toisistaan ja katsotaan niin kuin rajatusti yksi ongelma tai yksi asia kerrallaan. Joskus ehkä pystytään katsoa, että miten niin kuin osien välisiä yhteyksiä, että miten nämä vaikuttaa toisiinsa. Mutta ainakin laittaa vastakkain. Ainakin laittaa vastakkain ja herkästi sitten hakee myös semmoisia niin kuin kategoriavirheitä tulee siinä, että laitetaan vastakkain asioita, jotka ei ole samalla systeemisellä tasolla, vaan esimerkiksi ihmisiä just asetetaan vastakkain luonnon kanssa, joka on kokonaisuus, jonka osa ihminen on. Joo. Niin tässä heräsikin sellainen kysymys, että onko teillä jotain ajatusta siitä, että miten me ollaan sitten päädytty tähän tilanteeseen, että jos ihan koko tämän ajan länsimainenkin ihminen on ollut täysin riippuvainen luonnon kokonaisuudesta ja muusta luonnosta, niin miten me ollaan päädytty tähän pisteeseen? Tämä on tosi iso kysymys. Mikä niinku... No mä sanon, että se on osittain tälleen kevyt pieni vastaus, globalisaatio. Eli tämä irrallisuus on helpompi niin kuin olla kiinnittämättä huomiota yhteyksiin, joita ei näe. Että tähän ihan klassinen tavalla, että jos ihmiset oikeasti näki sen tuotantoketjut vaikka tuotteessa, mitä ne ostaa. Me nyt puhutaan ihan siis lapsityövoimasta, niin kuin, muiden eläinten hyvinvointiin, niin käyttäytyisikö ihmiset eri tavalla. Eli myös se niin kuin, jotenkin, ja sitten toisaalta taas järjen, miten se voisi sanoa, järjen ihannointi vaikka tunteiden sijaan. Eli tässäkin voidaan, nyt mä annan ehkä vähän tämmöisen yksinkertaisen esimerkin, mutta että vaikka sun niin kuin kehotuntemus voisi olla se, että sä haluat tehdä jonkun päätöksen, mutta sitten järki on se, mihin tässä yhteiskunnassa toivotaan, että jotenkin nojaudutaan, että no se on nyt vaan järkevää, vaikka kouluttautuu jollekin tietylle alalle ja se on vaan järkevää, että on hyvä palkka tai se on järkevää tehdä tiettyjä asioita, vaikka sitten ehkä niin kuin ihminen kehomielenä saattaisi kaivata kivaa yhteyttä ja läsnäoloa ja niin kuin hidastamista, niin mä uskon, että se on myös, ja tämähän lähtee siis ihan länsimaisen filosofian Descartesen ajoista, että se on pitkä matka, mikä on kuljettu. Ja sitten Jaana asuu Inarissa ja ehkä me muuten sitten ollaan myös paljon tutkittu sitten niin kuin alkuperäiskulttuureiden näkemyksiä just luontosuhteesta, että sen takia mä haluan korostaa tätä länsimaisuutta tässä, että sitten semmoiset yhteiskunnat, jotka ei ole tämän länsimaisen filosofian saastuttamia, niin ehkä lähestyy tätä tematiikkaa tosi eri tavalla. Eli se on niin kuin tosi syvällä kyllä ajattelussa tämä. Ja menee aika pitkälle historiaan. Kyllä. Itse asiassa niin kuin lähdetään ihan miettimään, että miten me ollaan tähän pisteeseen päädytty, että pitäisi olla ehkä historian ja filosofian. Ja myös niin kuin filosofian ja teologian, ja että tähän liittyy niin kuin monia kysymyksiä, mutta toit mun mielestä hirveän hyvin saada esiin niitä niin kuin tämänkin hetkisiä trendejä, jotka edistää tätä niin kuin edelleen syventää vielä ihmiskeskeistä ajattelua, että globalisaatio, minkä toit esiin, se on sama, maailma on kompleksinen. Ja tietyllä tavalla niin kuin meidän tietoyhteiskunnan kanssa, niin se kompleksisuus on vielä lisääntynyt ja just maailmankaupan ja kaiken muun kautta, että ei ole enää niin kuin yhteyttä siihen
mistä esimerkiksi niin kuin ihan arkikäyttötavarat tulee, tai mistä tulee sähkö, tai mistä tulee lämpö, miten niin kuin me oikeasti kytkeydytään ja ollaan osa sitä ekosysteemiä, mistä on. Minkä huomaa, kun asioita yrittää selittää 2-vuotiaalla. Niin se on mielenkiintoista. Ja he osaa kysyä niitä kysymyksiä tosi hyvin. Että kyllä mä niin kuin sanoisin, että se on jotenkin tosi meissä ihmisissä sisällä se halu ymmärtää yhteyksiä ja kytköksiä ja ehkä jonkinlainen semmoinen tarve sille ja jotenkin semmoinen niin kuin syvä ymmärrys siitä, että se on se, mistä tässä ihmiselämässä on kyse. Ja sitten me niin kuin ollaan tehty parhaamme, että me katkotaan niitä yhteyksiä joko tahallisesti tai tahattomasti, että voidaan ajaa sitten muita intressejä, vaikka taloudellisia. Eli ehkä niin kuin tietynlaisen kulttuurisen maailmankuvallisen kehityksen seurauksena me ollaan päädytty ajatuksen tasolla rajaamaan itsemme muusta luonnosta. Ja sitten se esimerkiksi tällä hetkellä ajatellaan sit kestävyystieteissä ja muutenkin itse asiassa tieteen kentällä, että se on yksi syy siihen, että me tällä hetkellä ylitetään planetaarisia rajoja ja ylikulutetaan, vaikka me tiedetään, että me ylikulutetaan. Tämä. Ja se on niin kuin, tavallaan tiedetään osaltaan, mistä kaikki johtuu, mutta sitten koska se on niin vahva se paradigma ja sen muuttaminen on niin haastavaa. Ja hidasta. Niin, ja hidasta. Se on muuttumassa toki. Niin sitten siinä pysytään. Siitä päästäänkin siihen, että kun me nyt puhutaan tästä paradigmasta ja paradigman muutoksesta, eli jälleen paradigmalla löyhästi voidaan tarkoittaa yhteisesti jaettuja oletuksia, uskomuksia, ajatusmalleja maailmasta, niin kun tämä paradigman muuttaminen on tunnistettu nyt yhdeksi voimakkaimmista systeemisen muutoksen vipupisteistä, ja tämä on yksi syy siihen, että meillä oli ylipäänsä tämä kunta osana luontoa -hanke, koska me haluttiin nimenomaan pureutua siihen ihmiskeskeiseen ajatteluun, ja tällä kertaa nyt nimenomaan kunnissa. Esimerkiksi tämmöinen legendaarinen systeemiajattelija, ympäristötieteilijä Donella Meadows on esittänyt paradigman yhtenä voimakkaana vipupisteenä jo 90-luvulla, ja sitten toisaalta nyt ihmiskeskeisen paradigman muuttaminen on tunnistettu yhdeksi merkittäväksi vipupisteeksi tässä kestävyysmurroksessa. Niin puretaan tätä kompleksista asiaa vähän osiin ja lähdetään liikkeelle siitä, että mitä ylipäänsä tarkoittaa vipupiste ja millaisia systeemisen muutoksen vipupisteitä on, että miten me voidaan lähteä muuttamaan systeemiä, jota on aika jähmeätä muuttaa. Vipupisteitä alkuperäisessä Donella Meadowsin vipupisteteoriassa tai ajatuksessa taisi olla 12 vipupistettä. Et ihan niitä kaikkia ei nyt ehkä tässä oteta läpi, mutta niitä on myös sitten sen jälkeen kestävyystieteen puolella niin kuin jaettu neljän niin kuin tason kautta, jossa sitä niin kuin systeemin muutosta, eli nyt tässä kestävyysmurrosta voidaan ajatella esimerkiksi materiaalisiin, prosessuaalisiin, rakenteellisiin ja sitten näihin paradigman tasoihin. Ja kun puhutaan materiaalisesta tasosta, niin puhutaan tällaisesta käytännön toimista, että esimerkiksi vaihdetaan energiamuoto toiseen, vähemmän vaikka hiilidioksidipäästöjä aiheuttavaan energiamuotoon, ja sitten taas prosessien tasolla niin mietitään esimerkiksi sitä, että miten niin kuin asiat seuraa toisiaan, eli miten eri toiminnot rakentuu terveydenhuollon kontekstissa, jossa itse jonkun verran ehkä vielä enemmän toimin, niin siellä sitten voidaan miettiä esimerkiksi palvelujen oikea-aikaisuutta ja sitä, että missä vaiheessa mitäkin tapahtuu ja minkälaisia niin kuin viiveitä asioiden välillä on, ja niitä muuttamalla niin voidaan sitten vaikuttaa siinä sitten tämän systeemin muutokseen. Ja sitten kun mennään niin kuin syvempiin vipupisteisiin, näitä materiaalin ja prosessin tasoa pidetään tämmöisinä niin kuin ehkä kevyempinä, pinnallisina vipupisteinä, joilla niin kuin saadaan kyllä systeemiä muuttumaan, mutta että se muutos ne on ehkä enempi irrallaan vielä toisistaan. Ne on niin kuin välittömämpiä, mutta ei niin laajalla meneviä muutoksia, mitä niiden kautta saadaan aikaiseksi. Ja sitten kun mennään syvempiin vipupisteisiin, niin siellä muutoksia tekemällä niin ne muuttuu, tai ne muutokset laajenee siinä systeemissä kauemmaksi ja menee syvemmälle ja tekee pitkäkestoisempia ja sitten myös semmoisia niin kuin laineita muihin osiin. Esimerkiksi näihin niin kuin rakenteidenkin tasolle, kun puhutaan, niin sitten saadaan sinne materiaalisiin ja prosessimuutoksia aikaiseksi. Siellä syvissä vipupisteissä niin rakenteellisella tasolla puhutaan esimerkiksi tiedonkulusta, siitä, että kenellä on tietoa käytettävässä ja kenelle sitä annetaan, millaista tietoa käytetään. Ja sitten miten erilaisia organisaatioita rakennetaan ja järjestetään. Ja sitten näissä syvissä vipupisteissä puhutaan paradigman muutoksesta, niin puhutaan näistä tämmöisistä käsityksistä,
jotka on osin sanottuja, osin sanomattomia yleisiä niin kuin maailmankuvatason kysymyksiä, arvomaailmaa, toiminnan tavoitteita, eli sitä, että mitä varten toimitaan, mitä halutaan saada aikaiseksi. Ja näitä kysymyksiä tarkastelemalla ja muuttamalla, niin saadaan itse asiassa vaikutuksia myös näihin kaikkiin muihinkin vipupisteisiin. Eli sen takia niistä puhutaan syvinä ja syvimpänä vipupisteenä, että se menee laajimmalle eri niin kuin systeemin osiin. Sellainen lyhyt ja yksin puhelu. Joo, ja eli tavallaan niin kuin voisi ajatella, että me ollaan tässä hankkeessa tähdätty niihin syviin ja erityisesti niihin käsityksiin ja tässä kohtaa käsitykseen ihmisestä osana luontoa vastaan sitten tämä ihmiskeskeinen ajatus, tai erotteleva ihmiskeskeinen ajatus, että me oltaisiin erillään luonnosta. Ja sitten toisaalta me ollaan myös tultu huomaamaan, että sitten oikeastikin, kun päästään käsiksi niihin syviin vipupisteisiin, niin sitten ne pinnallisenkin, onko niin, että sitten kun päästään niihin syvempiin vipupisteisiin käsiksi, niin sitten ne niin kuin pinnallisetkin vipupisteet voi lähteä muuttumaan helpommin? Joo, kyllä. Että tässä hankkeessa on saatu hirveän hyviä esimerkkejä osallistujilta siitä, että mitä tapahtuu sitten, kun se ajattelu muuttuu. Näissä niin kuin pinnallisissa vipupisteissä, jos ajatellaan, että annetaan ohje, että toimi näin, kierrätä vaikka joku jäte tänne, niin ihminenhän kyllä niin kuin osaa lukea ja noudattaa ohjeita ja tehdä näin, mutta se ei välttämättä sitten laajene se käytösmuutos muualle kuin siihen, mihin on just kohdistettu sitä ohjeistusta esimerkiksi. Sitten kun puhutaan näistä maailmankuvan muutoksista ja siitä käsityksestä, niin sitten itse asiassa se valuu sinne toimintaan. Voi olla, että tuntuu siltä, että kun puhutaan paradigmoista ja muista, että se on hirveän hähmästä ja korkealentoista asiaa, joka ei vaikuta mihinkään konkretiaan, mutta sitten käytännössä meillä on esimerkiksi hankkeessa yhdestä osallistujakunnasta esimerkki, jossa metsäsuunnittelija kertoo, että aikaisemmin kun hän on kulkenut maastossa ja vastaa esimerkiksi kaupungilla siitä, että niin kuin pusikoiden raivaamisesta, niin aikaisemmin hän on ajatellut, että pusikko, että niin kuin raivataan se, että saadaan niin kuin paremman näköiseksi ja näin, mutta nyt tämän hankkeen myötä, kun on sitten niin kuin päässyt näitä asioita pohtimaan ja miettimään sitä, niin hän ehkä sitä pusikkoa kohdatessaan onkin pystynyt tarkastelemaan, että hetkinen, että tässä on niin kuin monilajinen koti, eli että se ei olekaan vaan meille ihmisille haitallinen pusikko, vaan arvokas alue muille lajeille ja saattaa jättää jopa sen pusikon raivaamatta, eli hyvin käytännön konkretian tason muutos sitten sen ajattelun muuttumisen myötä. Ja toinen on sitten se, että ymmärtää sen niin kuin oman työnsä kytkökset myös muihin ja pystyy hakemaan sitten sitä niin kuin toimijuutta omassa työssään sen ajattelumuutoksen myötä. Ja tähän me ehkä, minusta on tosi hyvä esimerkki, ja tähän me ehkä tähdätään meidän työllä, jos voi puhua työstä tälleen, mikä sisältää tutkimuksen ja kouluttamisen, ja meidän tutkimushankkeessakin, kun haastateltiin tai tehtiin tämmöisiä fokusryhmätyöskentelyjä terveydenhuollon ammattilaisten kanssa, että ikään kuin kestävyysasiantuntija ei anna niitä ratkaisuja, koska se asiantuntija tietää sen oman kenttänsä parhaiten, vaan me ollaan ikään kuin niitä vivun vääntäjiä. Tai me avitetaan siinä, se ihminen on itse sen vivun vääntää sitten auki ja se maailmankuva raottuu, kun hetki on oikea, mutta jotenkin ne hetket on mun uran hienoimpia, missä sä vaikka kouluttajana sä näet, kun se lamppu syttyy jonkun päässä. Ja se ei tarkoita sitä, että minä saisin nyt oman maailmankuvani jonkun toisen ihmisen päähän, vaan selkeästi joku asia, mikä siellä on ollut, ehkä kytennyt, ehkä häirinnyt, naksahtaa auki ja se ihminen rentoutuu, se silmät kirkastuu ja se on silleen, nyt mä keksin. Ja vielä konkreettisempi esimerkki tästä maailmankuvan muutoksesta ajattelun tasolla oli meidän hankkeessa, missä me koulutettiin opettajia ja puhuttiin kestävyydestä kokonaisvaltaisesti ja usein kuulee sitten just tämän rakenteellisen esteen, että on vaikka se opetussuunnitelma tai tietynlainen rakenne, kyseinen opettaja oli historiaopettaja, että on se historiankirja, ne sisällöt pitää opettaa. Ja hän viimeisessä meidän tapaamisessa sanoi, että hän ymmärsi, että ei se olekaan niistä sisällöistä kiinni, vaan siitä, että hän muuttaa sen näkökulman. Ja tämä on musta just se, ja sen takia se paradigman muutos, mikä tapahtuu jo nyt kaikkialla, se on hirveän näkymätöntä, mutta se on todella voimakasta sitten, kun se tavallaan pääsee sinne näkyvälle tasolle. Niin se on jännä paradigman muutos vipupisteenä, niin se voi, se systeemissä se muuttuu
hitaasti, mutta yksilötasolla se voi muuttua ihan just sekunneissa, minuuteissa sen oivalluksen myötä. Ja se on peruuttamatonta. Se on aika lailla peruuttamatonta, että sitten kun avaa niitä kanavia, niin niitä on vaikea sulkea sen jälkeen. Meillä kuntahankkeessa niin tuli esiin myös osallistujilta sellaista, että sitä myötä kun on niin kuin haastanut sitä omaa ajattelutapaa ja omaa niin kuin maailmankuvaa ja lähtenyt laajentamaan sitä ehkä tai muuttamaan sitä toisen kaltaiseksi, niin myös tunnistaa sitä sitten muualla yhteiskunnassa, esimerkiksi yhteiskunnallisessa keskustelussa tai tunnistaa esimerkiksi lehtien lukiessa uutisia kuunnellessaan sitä ihmiskeskeistä ajattelutapaa ja voi sitten lähteä kyseenalaistamaan sitä myös laajemmin, myös omassa työyhteisössään tai muualla yhteiskunnassa. Joo. Jotenkin jäi vielä soimaan päähän just tämä, että Charlotte, kun sä sanoit, että jotenkin se, että ei oltu niin kuin, että puhut siitä kestävyysasiantuntijan roolista ja että ei välttämättä niin kerro, että mitä tehdä, etteippä juuri näin, vaan siitä niin kuin ajatusten herättelyyn, niin mun mielestä esimerkiksi tämä Jaanan tuoma, tai molemmat nämä esimerkiksi, mutta vaikkapa tämä metsäsuunnittelija esimerkki on niin kuin sit loistava, että ei kuntaosana luontohankkeessa ei käyty läpi yhtään mitään mistään luonnon monimuotoisuuden vaalimisesta ja hoitamisesta kunnissa, ei mitään sellaista niin kuin sillä tavalla käytännöllistä, vaan me nimenomaan liikuttiin sillä niin kuin maailmankuva paradigmatasolla ja sitten tämä muutos tapahtuu ja se on hirveän inspiroivaa. Ja se on voimaannuttavampaa, kun se tulee sieltä toimijuudesta kuin ulkopuolelta myös sille toimijalle itselleen. Niin sehän on hirveän inspiroivaa ja sitten ehkä niin kuin, motivoi keksimään ja havainnoimaan uusia tapoja myös tehdä sitten. Ja sitten se on ehkä uskottavampaa myös kollegoille, kun se tulee niin kuin vertaiselta joku muutos. Ja sitten kun se voi potentiaalisesti olla kokonaisvaltaisesti toiminnan muutosta, että ei sillä tavalla, että nyt muistan aina, että jätän lahopuuta metsään, mikä on siis erittäin tärkeää myös. Mutta sitten jos se koko ajattelutapa muuttuu, niin se on niin kuin tosi merkittävää. Ja tässä samassa esimerkiksi itse asiassa voisi myös nostaa sen, että tapahtui myös se, että kun me tässä nyt ollaan puhuttu tästä ihmiskeskeisestä erottelevasta ajattelusta, niin samalla henkilöllä myös sitten tapahtui se ajattelun muutos, että ihmiset ei välttämättä olekaan ikään kuin ylempänä muuta luontoa, vaan sen luonnon sisällä osa luontoa. Ja tätä taas sitten luontosuhdetutkimus jo monen vuosikymmenen ajalta on niin kuin näyttänyt tuloksia siitä, että jos ihmiset kokee olevansa osa luontoa, niin ne todennäköisimmin käyttäytyy ympäristöystävällisesti. Ja tämäkin on tietysti yksi motivaatio tälle meidän hankkeelle ollut, että jos me voitaisiin saada kuntatoimijat ajattelemaan, että ihmiset on osa luontoa ja se muu luonto on osa kuntaa, niin voisiko se toiminta muuttua? No, mitä sitten on se ihmisen luontoon sisällyttävä ajattelu ja miten siihen voitaisiin päästä? Tässä nyt ikään kuin jo lähdettiin sivuamaan sitä, että ainakin tällä maailmankuvan muutoksella. Ja tässä kuntaosana luontohankkeessa me ollaan siis puhuttu ihmistä laajemmasta ajattelusta niin kuin vastinparina ihmiskeskeiselle Ja edellisessä jaksossa meidän vastuullisen johtajan Sannin ja sitten toisaalta Lahden ympäristöneuvontapäällikkö Päivi Siepin kanssa pohdiskeltiin näitä niin kuin ikään kuin käytännöt, miltä se näyttäisi käytännössä, se ihmistä laajempi ajattelu. Mutta voitaisiin mennä sinne vielä vähän niin kuin taustalle, teoriaan, että miten sitten ajatella, jos ei niin, että ihminen olisi jotenkin erillään luonnosta. Miten ajatella ihminen osaksi luontoa? No, tämä nyt on just näin. Minä kerron, miten asiat ovat. No Kudelmassa meillä on pitkä historia tälle niin kuin sisällyttävälle ajattelulle niin sanotusti. Ja nyt meidän viimeisin nimi tälle ajattelumallille on tämmöinen Nested Nature-kehikko. Eli tämmöinen sisäkkäinen. Sillä ei oikein ole semmoista hyvää tai täysin Suomeen taipuvaa, mutta niin kuin mikä tavallaan pohjustaa sitä ihmisen sisäkkyyttä luontoon. Ja tämä on yksi tapa hahmottaa maailmaa. Mutta se, mitä me ollaan niin kuin huomattu, että me tarvitaan tällaista sekä että ajattelua. Eli toisaalta ymmärretään ihminen osana luonnon kokonaisuutta jatkuvasti. Olemme siellä sisässä. Mutta sitten koska me ollaan ihmisiä ja me katsotaan sieltä ihmisen vinkkelistä, niin me tarvitaan myös erottavaa. Varsinkin tässä
nykykestävyyskriisin aikakaudella, jossa ihmisen tulee todellakin tarkastella itseään suhteessa muuhun luontoon ja luonnon kokonaisuuteen hyvin kriittisesti. Eli no mä ehkä argumentoin niin, että jos meillä olisi vaan tämmöinen sisällyttävä ajattelutapa, niin me voitaisiin oikeuttaa ihmisen hyvinkin epäkestävät ja epäeettiset toimet sanomalla, että no me ollaan osa luontoa ja niin kuin kaikki muutkin lajit, niin me halutaan vaan selviytyä täällä ja hyödynnetään resursseja, miten halutaan. Tämä on äärimmäinen argumentti. Ja sitten taas toisella puolella tämä, että me olemme erillisiä, niin no, olemme nähneet, mihin se on johtanut. Niin me puhutaan tällaisesta nested nature-mallista, jossa on sekä nämä kummatkin, eli ihminen osana luontoa ja sitten toisaalta ihminen erillisenä muusta luonnosta. Ja se on hyvin tämmöinen yksinkertaistettu malli, mutta tärkeintä siinä on ymmärtää nämä kaksi eri luontosuhteen suuntaa. Eli vertikaalinen suunta, osan suhde kokonaisuuteen, ihminen suhteessa luonnon kokonaisuuteen ja horisontaalinen, eli tämmöinen, no vaikka lajitasolla ihmisen suhde muihin lajeihin. Ja samaan aikaan me voidaan tarkastella ihmistä erillisenä vaikka koivusta. Meillä on eri piirteet, meillä on joku suhde, mutta kumpikin ihminen ja koivu on kuitenkin lähtökohtaisesti koko ajan osasta luonnon kokonaisuutta. Ja miksi tämä on niin kuin erityisen tärkeää on se, että niin kuin me tuossa aluksi mainittiin, että kun me ollaan katkaistu niitä yhteyksiä, niin me ei niin kuin ymmärretä sitä, että kun me niin sanotusti suojellaan luonnon kokonaisuutta, niin me suojellaan samalla ihmistä. Eli se, että meidän ei tarvitse koko ajan niin kuin erottaa ihmistä niin kuin siitä luonnosta, jotta me voidaan tarkastella ihmiselle tulevia hyötyjä. Ja sitten toisaalta se, niin kuin, jos puhutaan vaikka lajitasolla tästä horisontaalisesta suhteesta, niin jos ihminen kärsii virusinfektiosta, joka uhkaa tämän ihmisen selviytymistä, niin tavallaan sillä horisontaalisella tasolla on ihan ok ajatella joko tai. Eli se ihminen voi valita joko oman selviytymisensä tai yrittää päästä eroon siitä viruksesta, joka tavallaan on myös osa sitä ihmistä, mutta on tilanteita, joissa me voidaan laittaa ihminen etusijalle, mutta kun me ollaan laitettu koko ajan ihminen etusijalle sen luonnon kokonaisuuteen nähden, ja tässä on se kategoriavirhe, eli mä en nyt voi piirtää tähän, mutta ehkä te voitte laittaa tämän kuvan, mutta jotenkin se, että jos se luonnon kokonaisuus mielletään samalle tasolle kuin ihminen, ja me aletaan siinä valita joko tai, niin me mennään niin pahasti metsään, koska silloin me ei ymmärretä sitä, että oikeastaan se kokonaisuus on aina sen osan puolella. Ja tämä on, on tavallaan niin yksinkertaista, ja mä usein vertaan tämä vaikka perhedynamiikkaan. Eli me ei voida, jos perhe on ylemmän tason kokonaisuus, jonka osa ja perhejäsenet on, niin me voidaan pitää huolta niistä perhejäsenistä yksittäin, mutta jos ei me ota huomioon niiden välisiä suhteita tai saatikka sen perheen kokonaisuuden hyvinvointia, niin me ei voida edistää eniten yksilön hyvinvointia kokonaisvaltaisesti. Ja tämähän nyt varmasti siis terveydenhuollossa ja lastensuojelussa puhutaan tämmöisestä systeemisestä lähestymistavasta, mutta tämä heijastuu niin kaikkialle meidän toimintoihin. Mutta tämä on vaan niin räikeä mun mielestä tämä, että tavallaan me mielletään se, että ihminen kuuluu luontoon, mutta sitten arkikielessäkin me koko ajan ajatellaan, niin kuin nyt vaikka studiossa, että me ei oltaisi siellä luonnossa ja luonto ei vaikuttaisi meihin. Niin ehkä tälleen mä lähestyisin, mutta tämä on aika kompleksinen tälle muutamalla lausella. Ehkä sä voit yrittää selventää vielä tätä ajatusta. No, en tiedä selventämisestä, mutta mä itse asiassa mietin sitä vielä, Pihla kysyit tai sanoit siitä niin kuin vastinparina ihmiskeskeistä ja ihmistä laajempaa ajattelua, niin se herätti mulla niin kuin tästä samasta niin kuin sitä esimerkkiä, että nimenomaan ne on ne vastinparit. Meillä on ihmiskeskeinen ja ihmistä laajempi, jossa ihmistä laajemmassa ajattelussa on ihmiskeskeisyys sisällä. Eli ne ei ole niin kuin kaksi täysin eri asiaa, vaan laajenee ja se on jatkumo. Ja me ei niin kuin tässä pyritäkään ajattelemaan, että niin kuin ihmistä ei ajateltaisi ollenkaan. Tai koska ei, niin kuin Charlotte sanoit, että me tietenkin edistetään niin kuin ihmislajin hyvinvointia ja näin, mutta että se pitää tunnistaa osaksi sitä kokonaisuutta. Ja siinä on monia eri keinoja ja välineitä, millä sitä voi katsoa. Mä itse aina usein terveysesimerkin kautta sitä kysymystä, että miten se näkyy niin kuin ihmisen kehomielen kokonaisuudessa ja ihan fysiologian perusteissa, että miten me ollaan osa
luonnon kokonaisuutta ja toisaalta miten me itsekin ollaan yksi kokonaisuus, jossa on monia erilaisia osia ja toisiinsa vuorovaikuttavia. Ja sitten tässä, mitä tästä Nested Nature-mallista, mitä Charlotte toit esiin, niin siinä, että me tunnistetaan kuitenkin ihminen horisontaalisesti erilliseksi muusta luonnosta ja mun luonnon osista, niin se mahdollistaa myös sitten muun luonnon laadullisen tarkastelun, ehkä tämän hetkistä tilannetta, niin kuin semmoista perinteistä paradigmaa ajatellen laajemmin vielä, että me ei ajatella vain ihminen ja luonto, että on niin kuin joku luonto, joka on niin kuin sellainen, vaan me voidaan tarkastella, että no ihmisen, mitä kaikkea se muu onkaan, minkälaisia elementtejä, minkälaisia lajeja, minkälaisia yksilöitä, minkälaisia ekosysteemejä, että ne ei mene niin kuin yhteen samaan kasaan ihmisen ulkopuolella. Ja toisaalta ihminen itsekään ja ihmisen niin kuin omat systeemit ei myöskään mene niin kuin yhdeksi mössöksi, vaan tunnistetaan siinäkin laadullisia eroja. Haetaan sitä monimuotoisuutta. Kyllä. Niin voi ajatella, tai siis näin argumentoidaankin, että tässä länsimaisessa ihmiskeskeisessä ajattelussa niin myös sit supistetaan se ihmisten diversiteetti tai kulttuurien diversiteetti, että se nimenomaan keskittyy länsimaisen ihmisen etuihin ja hyvinvointiin ja erityisyyteen, joten sitten tämä ihmistä laajempi ajattelu tai elämäkeskeinen ajattelu tai sisäkkäinen ajattelu niin pyrkii siispä näin ollen siihen, että elämä koko laajuudessaan, luonto kokonaisuudessaan niin otettaisiin huomioon ja tuottaisiin sen kaiken hyvinvointia yhdessä. Ja se vaatii näitä. Ehkä se on se, mistä niin kuin me myös kärsitään, että tavallaan joutuu tehdä yksinkertaistuksia niin kuin jotenkin jäsentääkseen kompleksisuutta. Ja se on niin kuin semmoinen, minkä itse tutkijana kamppailen koko ajan, että varsinkin se tietoperimä ja jotenkin ajattelutavat, mistä me tullaan, niin meitä ei voi heittää sinne syvään päähän heti vaan tuntemaan ja kokemaan, vaan niin kuin me tarvitaan jäsennyksiä ja muita. Ja toivotaan, että tällä meidän työllä me avataan vähän sitä, että se ei ole se päätepysäkki, vaan se on se lähtökohta, millä nyt aletaan muuttaa länsimaisen ihmisen niin kuin suppeata luontosuhden näkemystä. Ja niin kuin jotenkin, mitä sä Pihla usein sanot, että meillä on niin paljon malleja, millä me kuvataan vaikka niin kuin fotosynteesiä tai atomeita, että miksei luontosuhdetta tavallaan voisi myös yrittää jäsentää sillä tavalla, miten meillä on opetettu niin kuin hahmottaa maailmaa, mutta edelleen jos tämän Nested Nature-kehyksen veisi jonnekin aivan muualle, muuhun kulttuuriin, muuhun uskomusjärjestelmään, niin se voisi näyttää todella niin kuin rationaaliselta ja reduktiiviselta, että jotenkin myös se tasapaino koko ajan siinä, että jotenkin kunnioittaa sitä kompleksisuutta, vaikka luodaan yksinkertaistuksia, niin se on jotenkin musta tärkeää sanottaa. Joo. Haluaisitko Jaana konkretisoida meidän keskustelua vähän terveysnäkökulman kautta, että miten tämä problematiikka ilmenee ihmisten terveydessä ja terveydenhuollossa? Pieniä kysymyksiä sulla. Useita. Te olette suuria ajattelijoita. Kysymykset vaan niin kuin pienenee. No onneksi ne ehkä vähän. No, mistä sitä lähtisi liikkeelle? Terveyskäsityksestä. Terveyskäsityksiä on monia, jos lähdetään siitä mutta se näin lääkärinä sitä usein katsoo ihmisen ihan perusfysiologisia elintoimintoja ja ihmisen niin kuin suhdetta muuhun luontoon ja luonnon kokonaisuuteen musta konkretisoi hirveän näppärällä tavalla meidän ihan kehomielen kokonaisuuden toiminta ja meidän eri elinjärjestelmien toiminta, meidän solutasan toiminta ja sen niin kuin yhtäläisyys ja yhteys muuhun luontoon. Meille esimerkiksi niin kuin fysiologian perusteissa opetetaan tätä hengitystä, niin me tarkastellaan sitä, että ihmisyksilö sisään hengittää ja sitten tapahtuu kaasujen vaihtoa ja sitten hengitetään ulos ja siinä se hengitys niin kuin hyvin yksinkertaisella mallilla on. Mutta sitten kun me tarkastellaan, että mistä se happi, jota me hengitetään sisään ja kudoksissa niin kuin käytetään ja se hiilidioksidi, mitä me sitten sen hengittämisen myötä niin kuin ulos hengitetään ja poistetaan, niin mitä niille sitten tapahtuu maailmassa. Että ei ihminen ei ole suljettu systeemi. Ihminen ei ole suljettu systeemi, vaan me hengitetään puiden ja kasvien ja muiden viherhiukkasia sisältävien eliöiden tuottamaa happea. Ja sitten toisaalta ne hyödyntää meidän tuottamaa hiilidioksidia
omassa yhteyttämisessään ja kasvussaan. Ja sitten samalla tavalla niin kuin meidän solujen ja ihan niin kuin elinjärjestelmien kaikki rakenteet ja toiminnot on yhteyksissä jatkuvasti erilaisten niin kuin elementtien kanssa. Valon, pimeyden vaihtelu, painovoima, liikkuminen, tunteet, kaikki on vuorovaikutuksessa. Saati sitten, mainitsin tuossa aikaisemmin, että ihminen itsessään on monilainen kokonaisuus, tämmöinen holobiontti. Eli meidän sisällä ja pinnoilla on valtava määrä erilaisia mikrobeja ja niiden monimuotoisuus vaikuttaa sitten siihen, että miten meidän elintoiminto ja elijärjestelmät toimii. Niin lähtien tämmöisestä ihan perusteista, niin se konkreettisoi hirveän selkeästi aika syvälläkin tasolla, että ei tarvitse käydä keskustelua siitä, että ollaanko me osa luontoa, kun me ollaan ihan samanlaisista soluista rakentuneita kuin tuossa vieressä olevat muut eläimet. Ja toisaalta hirveän samankaltaisia rakenteita löytyy sitten myös muidenkin kuin eläinten kanssa. Ja sitten toisaalta tässä meidän järjestelmässä, niin meidän järjestelmä monin paikoin yhteiskunnassa on rakentunut sellaisen, että me tehdään asioita pilkottuina. Ja ihan puhun tässä kehomielen kokonaisuudesta. Kaikki sen ikään kuin terveydenhuollossa ymmärtää, että meidän keho ja mieli on niin kuin yhtenäinen kokonaisuus, missä on myös sielu ja ruumis ja kaikki. Mutta sitten samaan aikaan me hoidetaan osia aika irrallaan toisistaan, joka voi johtaa pahimmillaan osaoptimointiin. Et parhaimmillaanhan me ollaan saavutettu ihan hirveän hyviä niin kuin tuloksia kaiken näköisissä sairauksien hoidossa, mutta sitten semmoinen niin kuin kokonaisvaltainen terveyden edistäminen saattaa jäädä siihen jalkoihin. Niin se on. Toinen semmoinen niin kuin konkreettinen esimerkiksi meidän kuntahankkeessa, niin konkreettinen esimerkki on se, että terveys on asia, jota me arvostetaan. Terveys on toisaalta niin kuin, terveys ja hyvinvointi on yhteiskunnassa yksi päätavoitteista tuottaa ihmiselle niin kuin terveellinen, turvallinen elinympäristö ja olla ja sen tunnistaminen, että mitä se sitten niin kuin on, niin on aika tärkeää niin tämä muun luonnon osa siinä, että me ei olla siilossa, niin se tarkoittaa myös sitä, että meidän terveyttä ei voi ylläpitää siilossa. Eli meidän pitää mahdollistaa tilaa muulle luonnolle. Ja ihan tämmöisenä niin kuin välinearvona terveys on myös hirveän konkreettinen esimerkki siitä, että kuinka paljon vaikka rahaa me säästetään sillä, jos me pystytään vahvistamaan luontoyhteyttä ja niin kuin muiden lajien olosuhteita, niin ihminen kyllä siitä myös rahallisesti hyötyy. Niin siinä mielessä terveys on konkreettinen, hyvinkin konkreettinen esimerkki. Niin, me on meidän hankkeessa saatu kuulla useampiakin esimerkkejä, jotka liittyy nimenomaan terveyteen, että vaikka jotain päiväkotien pihoja on innostuttu monimuotoistamaan, koska nykyään tiedetään jo paremmin eri mikrobien tai runsaan monipuolisen niin kuin mikrobiomin vaikutus lasten terveyteen tai ihmisten terveyteen ylipäänsä, mutta lapset tietysti motivoi myös vielä erityisen paljon, että sitten että tavallaan, että se päiväkodin pihaa tehdään monimuotoisemmaksi se terveys edellä. Samalla tietysti muutkin lajit kiittävät, että se on niin kuin kyllä tullut moneen kertaan näkyviin, että terveys ajaa meitä, mikä on tietysti tässä kohtaa myös ilo. Ja toisaalta haluaisiko jompikumpi tästä samalla avata vaikka vähän planetaarista terveyttä, joka kuitenkin on, itse asiassa oli viime podcastissakin vähän puheissa ja sitten toisaalta on hankkeessakin tullut esiin, että on vaikka kaupunki, jossa on planetaarisen terveyden lääkäri ja sitten koko ajan puhutaan enemmän ja se on ehkä mahdollisesti jonkinlainen tämmöinen työkalu, mitä sanoisit Jaana, siihen, että ymmärretään meitä kokonaisuutena luonnon kanssa. Joo, kyllä. Meillä on tullut, planetaarinen terveys on niin kuin 2015 vuoden jälkeen lähtenyt niin kuin maailmalla laajenemaan käsitteenä ja Suomessakin tosi ansiokkaasti nyt tullut enemmän esiin. Planetaarisen terveyden näkökulmasta niin kuin tunnistetaan ihminen osaksi luonnon kokonaisuutta, haetaan terveyttä planeetan rajoissa. Eli asetetaan terveyden edistämistoimet myös planeetan rajojen sisälle kantavaan niin kuin kestävään tasoon ja tunnistetaan myös se ihmistoiminnan vaikutus planetaarisiin järjestelmiin ja sitä kautta ihmisen terveyteen takaisin myöskään niin kuin sosiaalisia ulottuvuuksia unohtamatta. Planetaarisen terveyden kanssa hyvin samankaltainen, ehkä hiukan nyanssiltaan erilainen käsite on tämä yhteinen terveys, One Health, joka on vielä vähän vanhempi kuin planetaarinen terveys, jossa katsotaan niin kuin ihmisen, muiden eläinten ja ympäristön välisiä yhteyksiä. Eli puhutaan, mistä tunnettu yhteinen terveys on, ne on esimerkiksi näistä zoonooseista, eli eläinperäisistä niin kuin yhteisistä taudeista, mitä esimerkiksi koronapandemiakin tässä ihan vastikään oli ja osoittaa sitä, niin nämä tämmöiset niin kuin käsitteet ja tavat tarkastella ihmisen terveyttä osana niin kuin luonnon kokonaisuutta ja suhteessa muihin luonnon osiin, niin on mahdollista kyllä monella lailla sitten sitä
käytännön konkreettista miettimistä myös sit siellä kuntapäätöksenteon tasolla tai niin kuin yhteiskunnan rakentumisen tasolla. Nämä päiväkodit oli yksi esimerkki ja viheralueet ylipäätänsä ja niillä tiedetään, että kuinka paljon esimerkiksi kaupungeista löytyy viheralueita eli muulle luonnolle tilaa, monimuotoista tilaa, että onhan rakennettu talokin luontoa ja on siinäkin on, me emme ole mitenkään esimerkiksi mikrobivapaita vyöhykkeitä tai monia lintulajejakin pesii kaiken maailman seinärakenteissa, mutta että mitä enemmän monipuolisemmin meillä on niin kuin muun luonnon monilajisuutta ja erilaisia elementtejä, niin sitä vahvemmin se myös vahvistaa ihmisen terveyttä. Saanko mä haastaa? Joo, tottahan toki. No sä oot samaa mieltä varmaan tästä, mutta sitten planetaarinen terveyshän on tosi ihmiskeskeinen. Että se on niinku askel eteenpäin, mutta siinähän puhutaan paljon vaan siitä ihmisen terveydestä. Ja ikään kuin siitä, että elinympäristöjen säilyttäminen, elävöittäminen, monimuotoittaminen ajaa ihmisen terveyttä. Ja tästä on musta hyvä esimerkki meidän keskustelussa oleva, että siirretään sitä kunttaa sinne päiväkodin pihalle metsästä, joka on kaadettu, että siihen voidaan rakentaa asuinalue. Niin tavallaan tämä musta, että se ajaa ikään kuin planetaarista terveyttä omalta osalta. No okei, ei, koska se metsään. Mutta sitten siinä huomaa just sen, että se on niin kuin askel eteenpäin jo. Ja siitä ollaan menossa varmasti eteenpäin, koska planetaarinen terveys on taas systeemisempi kuin One Health. Ja ne ajaa oma asiansa, mutta on vielä matkaa siihen, että me oikeasti niin kuin nähdään se kokonaisuus. Että niin kuin puhutte, että on ihan ok edistää ihmisen terveyttä suhteessa vaikka muihin lajeihin niin kuin tilanteissa, jossa pitää valita se joko tai. Niin kuin, mutta kun usein ne tilanteet ei reaalimaailmassa ole joko tai, vaan usein kun katsotaan vähän sieltä ylemmältä tasolta tai vähän laajempi näkökulma, niin huomataankin niitä yhteyksiä ja tilanteita, missä voidaankin edistää niin kuin laajempaa hyvinvointia kuin vain ihmisen, ja se ihminen hyötyy siinä samalla, jos halutaan ajatella ihmisen hyötyä. Toki haluan myös argumentoida, että joskus pitäisi myös päästä niin irti siitä ihmiskeskeisyydestä, että voidaan myös ajatella niin kuin muuta, mutta ehkä se on liikaa kuitenkin ihmiseltä myös vaadittu, koska se on niin ehkä meidän selviytymisvietti myös. Mutta filosofisella tasolla voidaan ehkä päästä semmoiselle ajattelun tasolle, mutta Jyväskylän yliopistossahan tämä niin kuin planetaarinen hyvinvointi on esimerkiksi Suomessa kehitetty niin kuin on askel jo siihen niin kuin vähän ei-ihmiskeskeiseen. Eli paljon tapahtuu koko ajan tietysti tällä saralla, että en halua olla liian kriittinen tähänkään käsitteeseen. Niin, eri käsittely on erilaisissa tilanteissa on mikään ei ole täydellinen, eikä ei ole tarkoituskaan, vaan ehkä enemmän tarkoitus hakea niitä erilaisia avauksia ja miettiä sitä, että miten niitä voidaan, ongelmiinhan päädytään, jos esimerkiksi kategorioita pidetään ikään kuin totena. Ihmisen niin kuin kehittämiä samalla tavalla käsitteet muuttuu ajassa, että One Health-ajattelu, yhteinen terveys ja planetaarinen terveys on kaikki niin kuin kehityksessä jatkuvasti ja terveyskäsitykset on kehityksessä jatkuvasti, että siinä mielessä tämä on hirveän hyvä esimerkki se, että sitten kunttaa sinne päiväkodin pihaan, että se, että millä tavalla sit sitä asiaa tehdään, niin silloin myös iso merkitys ja kuinka laajalle katsotaan. Niin kuin me ihmisten on välillä vaikea olla tekemättä mitään. Ja joskus esimerkiksi luonnon kokonaisuuden näkökulmasta, niin ihminenhän ei hallitse luonnon kokonaisuutta. Eikä ihminen ole mikään semmoinen, että me täällä kaikki ratkaistaisiin. Ja osa meidän virheistä, mitä on menneessä maailmassa tai tässä tehty, niin ei me kaikkea voida korjata niin kuin tavallaan tekemällä toisin. Joskus se tarkoittaa sitä, että tehdään vähemmän. Niin kuin vaikka tämä aiemmin esiin nostava metsäsuunnittelija-esimerkki, että siinähän voi jopa, kun nyt talous on hyvin tärkeä arvo, mihin sitten liittyy tämä terveyskin, että terveyttäkin mitataan sitten helposti sillä taloudellisella hyödyllä, että jos tehdään näin, että muun luonnon avulla tuetaan terveyttä, niin säästetään rahaa, mitä Jaana toit esiin, niin yhtä lailla siis, jos ei raivatakaan niin paljon ryteiköitä, niin mä oletan, että siinä saatetaan jopa vähän säästää työtunneissa, että saattaa olla, että se hyvä ratkaisu olisikin olla tekemättä mitään. Totta, ja sitten mietin samalla teitä kuunnellessa, että onhan myöskin siis vaikka Charlotten esiin nostamista niin kuin alkuperäiskansakulttuureista ja niiden maailmankuvista katsottuna ylipäänsä puhuminen luonnosta tai luontosuhteesta on jo erottelevaa ja ihmiskeskeistä. Ihan kun me voitaisiin, tai että on kuitenkin kieliä ja kulttuureita, joissa ei edes ole sanaa luonnolle, koska ei ole tarpeen, koska ei erotella itseään muusta elävästä. Niin käsitteet on käsitteitä.
en tiedä, ootteko samaa mieltä tästä ajatuksesta. Mä jotenkin ajattelen tällä hetkellä niin, että se sana luonto ja luontosuhde voi olla tietyllä lailla niin kuin semmoisia työkaluja päästä takaisin osaksi luontoa, että me ollaan niin ikään kuin kauas ajatuksen tasolla häivytetty itsemme luonnon kokonaisuudesta, että jotta me ymmärrettäisiin olevamme osa luontoa, niin me tarvitaan niin kuin nimi sille kokonaisuudelle, jonka osa me ollaan. Ja kenties ehkä kuka tietää, joskus tulevaisuudessa nykyiset länsimaiset kulttuuritkin olisi taas paikassa, jossa ei välttämättä edes tarvitse koko sanaa. En tiedä. Se löytyy vaan jostain historian Wikipedioista. Niin. Joo, toivottavasti. Ja me tarvitaan erilaisia polkuja ja keinoja päästä lähemmäksi sitä totuutta, että me ollaan luontoa jatkuvasti ja koko ajan. Ja sen unohtaminen on ollut kyllä niin kuin tässä kehityskaaressa aika raadollista myös tulevaisuutta ajatellen. Yksi näkökulma, mitä mä haluaisin vielä tässä itse asiassa nostaa, niin on se, että me osataan ajatella ihmistä myös positiivisesti. Että ihminen ei ole niin kuin, ihmisen toiminta ei ole aina haitaksi muulle luonnolle. Että mieluummin niin kuin lähtisi miettimään sitä, että millä tavalla niin kuin oma toiminta on ja miten me niin kuin yhteiskunnassa voitaisiin edistää sellaista niin kuin suhdetta, että mitä positiivista ihminen voi myös muulle luonnolle tehdä. Ei niin, että ihminen vain ikään kuin pelastaisi muun luonnon, vaan se, että se meidän niin kuin normaali arjen elo olisi ei kuluttavaa, vaan no en tiedä, no regeneratiivinen on yksi termi sillä, mutta ei ainoa. Eli että me voitaisiin niin kuin tukea semmoista positiivista vastavuoroisuutta olemassaolossamme, mihin sitten taas on joissain toisissa kulttuureissa onnistuttu pitää yllä sellaisia toimintatapoja. Mikä itse asiassa tuli useamman kunnankin kanssa, jos nyt pikkasen vie takaisin sinne meidän kuntahankkeeseen, niin useamman kunnankin kanssa itse asiassa esiin erilaisissa tehtävissä, mitä tässä vuoden aikana tehtiin, niin oli just sanotettu sitä, että tätä yhteisöllisyyttä muun luonnon kanssa ja vastavuoroisuutta, että kuntien asukkaat saisivat sellaisia kokemuksia muun luonnon kanssa, jotka on positiivisia. Ja se on tosi tärkeää. Ja sitten toisaalta tämä luontopositiivisuuskäsite, jota on Suomen kunnissa nyt, tai erityisesti isommissa kaupungeissa, Turussa, Vantaalla, Lahdessa esimerkiksi tavoitellaan tällaista luontopositiivisuustavoitetta, että vuoteen 2030 mennessä enemmän tehtäisiin hyötyä kuin haittaa muulle luonnolle, niin sehän on sellainen eräänlainen yritys kuitenkin siihen, että nimenomaan ei pelkästään niin, että tehtäisiin vähemmän haittaa, vaan että jopa sitten niin kuin esimerkiksi vaikka ennallistetaan jo tuhottuja ekosysteemejä tai kun suunnitellaan uutta rakentamista, niin mietitään sitä muuta luontoa, että miten ne voi tämän kanssa. Ja sitten ehkä mä haluan jotenkin se, mitä sä Jaana sanoit siitä, jotenkin sä muotoilit sen, että ihminen hallitsee tai jotenkin, että myös se, niin kun mä jotenkin puhun sellaista vaikka kanssaelämisen riemusta, että ei se aina liity pakolla siihen ihmisen rakenteelliseen toimintaan, vaan se voi olla ihan sellaista, että sä huomaat ne muut lajit, sä puhut niille, sä lähetät niille hyvää energiaa, sä kosketat niitä lempeästi, sä maalaat niistä, niin kuin kuvaat niitä, jotenkin heitä, on se sitten elinympäristö tai joku yksittäinen kivi, mutta jotenkin ehkä se on, niin kuin, se on tosi paljon pienempääkin se hyvän tekeminen, kun me niin kuin ehkä ajatellaan. Vähän sama kuin, niin kuin toiselle ihmiselle, että joo, me voidaan vaikka ajatella meidän lasten hyvinvointiin niin, että me halutaan uudistaa koulutusjärjestelmää tai varhaiskasvatusta, mutta välillä se, että sä lohdutat itkevää lasta leikkipuistossa voikin olla se niin kuin merkittävin, niin miten me saataisiin tämä ajattelutapa myös sen niin kuin muun luonnon kanssa toimimiseen, joka mun mielestä vähentää sitä ihmisen asemaa niin kuin hallitsijana ja muokkaajana. Ja se on kuitenkin vähän semmoista ylivalta ihmiskeskeistä, vaikka se on totta, me tehdään sitä ja meidän pitää niin kuin kiinnittää siihen huomioon. Mutta se vuorovaikutus voi olla myös tosi hienovaraisempaa ja henkilökohtaisempaa ja no, te ehkä saatte kiinni niin kuin tästä. Enemmän pysähtyä kuuntelemaan. Niin, ja taas sitä ei-tekemistä. Niin, jotenkin se on musta se, niin kuin mä tosi usein itse ajattelen, kun mä liikun monilajisessa ympäristössä, että mitä nämä ajattelee musta. Silleen, niin kuin en silleen
niin kuin negatiivisella tavalla, vaan ikään kuin, että varmasti puut takkailee meitä, kun me kävellään. Ne tunnustelee juurillaan meidän askelia. Että ikään kuin, niin kuin pääsisi sinne yhteisöön niiden kanssa. Niin mä jotenkin peräänkuulutan myös tällaista. Ja tämä on edelleen hyvä tehdä esimerkiksi muunlaisten lemmikkien kanssa tai lasten kanssa, sellaisten kanssa, jotka on auki tämmöiselle toiminnalle, että jos tuntuu vähän vieraalta, niin se on sitten ehkä helpottaa sitä sellaista havainnointia myös. Meillä on meidän hankkeessa toteutetaan tai tuotetaan muistilista ihmisten laajempaan kuntatyöhön, niin yksi osa muistilistasta on se, että pysähtyisi miettimään, että jos muun luonnon osaset saisi osallistua päätöksentekoon, niin mitä he sanoisivat, eli sitä kuuntelemista enempi. Joo, tämä onkin hyvä siltaus seuraavaan jaksoon. Tiedän jo. Onko joku ajatus, joka vielä kutkuttaa, jonka haluaisitte vielä sanoa ilmoille? Oli vaan unohdin. No mä ehkä jatkan ja siihen Jaana ajatukseen siitä, että ihminen ei nähtäisi vaan negatiivisena. Jotenkin tämä, että ei suojella luontoa ihmiseltä, vaan tietynlaiselta ihmiskeskeiseltä lähestymiseltä. Että sitähän näkee paljon niin kuin näitä luonnonsuojelualueita ja muita. Ja jotenkin ihminen ei saa jättää jälkeä. Että on niin kuin tavallaan alueita, jotka ihminen saa täysin runnua. Ja sitten on alueita, johon ei saa niin kuin edes astua. Niin sehän on todella kans ihmiskeskeistä ikään kuin, ja sitä käy varsinkin alueella, jossa on sit heikommassa asemassa olevia ihmisiä, että halutaan säilyttää jotain ekosysteemejä, joissa vaikka ihmislaji on asunut pitkään, mutta kun se tavallaan muu ympäristö on pilannut sen, niin sitten nämä alkuperäisetkin asukkaat otetaan sieltä pois, koska se systeemi ei kestä sitä, että jotenkin myös se niin kuin ihminen kuuluu luontoon, ihminen saa olla luonnossa, ihminen saa hyödyntää luonnon antimia, nauttia niistä ja kokea sitä riemua ja iloa siitä niin kuin kanssakäymisestä, että sitten ei tulisi vaan niin kuin just liian negatiiviseksi se, että ja niin kuin sanoit siitä hengityksestä, että kun me välillä nauretaan sitä, että no eihän ihminen voi edes hengittää, kun me tehdään niin paljon pahaa, mutta meidän nimenomaan pitää hengittää, ne kasvit haluaa, että me hengitetään, että jotenkin, että saataisiin siihen myös sellainen positiivisempi, niin ehkä vaan niin kuin jatkaan sitä sun ajatusta, että musta se on niin kuin hirveän tärkeää sitä puhetta myös ylläpitää koko ajan. Joo, ja tunnistaa tämä ihmiskeskeisyys tässäkin, että kaikille myös niille luonnonsuojelualueille on paikkansa, mutta mitä se tarkoittaa ja voidaanko me elää ihmisinä niin kuin muusta luonnosta erillään, niin ei voida. Ja no, terveys esimerkiksi konkretisoi sen kyllä tosi kauheasti, että se ihmiskeskeinen näkökulma, että ollaan erillään, niin ei kyllä pitkälle pötki. Niin, että ei asetetakaan erilleen sitä muuta luontoa sinne suojelualueelle, vaan pidetään siitä huolta tässä ihan meidän elinympäristössämme. Kyllä. Annetaan sille tilaa. Kyllä. Kiitos. Se oli hyvä lopetus. Kiitos paljon Jaana ja Lotta. Ja kiitos, että kuuntelit Kudelmointia podcastia. Jos kiinnostuit käsittelemistämme aiheista, niin voit tutustua meidän osuuskuntaan lisää osoitteessa www.kudelmaosuuskunta.fi.